Mä kuulin täällä kauheita paukkumista nytte ja pelästyin, että hyökkääkö amerikkalaiset nytte. Eihän ne mitään hyökkää, tuolla ne vaan ammuskelee noita rakettejaan. Et siitä se tuli. Joo, se ihan kuulosti, kun en mä nähnyt noita tosta, niin kuulosti ihan siltä, kun siellä nyt ne hyökkäis tänne. Mutta eihän ne mitään. Siellä vähän leikkivät noitten kanssa. Se on tänään muuten, se on se Amerikan tota... Mikä se on, itsenäisyyspäivä tai mikä se nyt sitten on? 4. päivä, joo, eikö tänään on 4. Tästä näkyy vaan noin, mitkä menee tonne korkeammalle. Ne on tossa. No, tästä näkee hyvin, kuinka lähellä toi Amerikan raja. Ne ampuu omalta puoleltaan tota jokea. En tiedä kuinka kauan ne jaksaa tuolla ampua noita. Varmaan puolisen tuntia. Sitten lopussa tulee aina se isompi semmonen. Ui, pannaan ovi kiinni. Tää kamera vähän heiluu ja huono kuva täällä pimeessä, mutta ei se mitään. Mun piti tulla katsomaan tuota paukkumista. Se rupesi häiritteen, kun mä kattelin venäläisiä naisia taas. Yhtäkkiä tuli tommonen. Pelästytti mut. Siellä sitä ammutaan. Kanada muuten oli just pari päivää, sit ensimmäinen päivä, et siitä hyvä tää rajapaikka tässä, että täällä saa 2 noi ilotulitukset niinku muutaman päivän välein. Nää on nyt tosiaan Amerikan puolen. Kello on jotain, mitä se olisi 10:30. Ne alkaa siinä, kun tulee pimeä. No nyt rupeaa olemaan vähän pimeät. Täällähän ei mitään keskiyön aurinkoa ole. Jos mulla olisi kamera jalustalla, mä voisin zoomata enempi tonne, mutta se rupeaa heilumaan niin paljon kuin se on kädessä. Enkä mä nyt rupee mitään jalustoja tässä hakee. Täällä on muuten lämmin vielä. Varmaan 20 jotain 5. Täällä oli lämpövaroitus taas tänään. Luin Ilta-Sanomista, että Kanadassa on joku helleaalto nytte. En ole kuullut, mutta tässä kaupungissa on ollut monta päivää jo toi lämpövaroitus. Pimeä yö. Ui, tossa oli hyttynen. Täällä ei yleensä ole hyttysiä kaupungissa, mutta nyt tuli hyttynen tohon. Parempi, ettei se mene sisään. Mulla on ovi kiinni. Siellä paukkuu, mutta ne ei näy tänne ne matalemmat tuolla. Paukkuu, vaan ääni kuuluu, mutta vaan noin korkeimmat näkyy tossa, mitkä menee ton noitten puitten yli. Voi, tässä on hyttysiä. Mistä ihmeestä ne on tullut? Käs nyt jenkit siellä paukutelko. Hyttynen meni muuten korvaa.
Tästä ei nyt oikein hyvä video tukku, tässä on pimeä ja tää kamera ei oo oikein hyvä tämmöseen pimeyteen. Hyvä jenkit, paukutelkaa vaan. Pahuksen hyttyset. Ensimmäisen kerran nää hyttysiä täällä kaupungissa tässä. En mä kyllä tähän aikaan yleensä oo ulkona. Joo, mä taidan lähteä sisään tässä. En mä jaksa enempää, käsi väsyy. Eikä noin nyt niin kiinnostavia ole tommoset. Antaa jenkkien paukutella siellä ihan rauhassa. Niillä on yleensä ne kestää pitkän aikaa. Niillä kun sitä rahaa on kaikkeen tommoseen. Paljon hyttysiä. Joo, lähetään sisään. Kai ne antaa jatkaa. Mä tiedän mistä toi paukkuminen nyt kuuluu.